Tää on vissiin ihan hyvä paikka. Joo, nope. Ei pysty tosta. Morjens. Tossa saatiin viime viikonloppuna kevätkausi päätökseen tuolla SM Keskimatkalla Taivalkoskella. Mä oon ihan tyytyväinen mun panokseen siellä. Mä onnistun tekemään karsinnassa hyvän vedon. Se riitti A-finaaliin kevyesti. Ja sitten itse finaalissakin onnistui hyvin pitää suurimman osa ajasta. Kun rupesin vähän liian innokkaasti lukea välejä etukäteen, kävi tollanen, mutta muuten ihan hyviä. Olisiko mun sija ollut 12 itse tuloksissa ja sitten suomalaisista 10, eli sain aukastua Henk Koht plakettitilin tuolla pääsarjassakin, että ihan multa onnistunut viikon loppu. Toi tämän vuoden SM-keskimatka oli sen verran pohjoisessa, että se maasto oli aika epätyypillinen ja ehkä vähän outo, varsinkin tämmöiselle eteläsuomalaiselle. Kyllä oli majoitus tuossa syötteillä, niin me päästiin semmoiseen ihan hyvään mallimaastoon reenaamaan sitä maastotyyppiä. Tuossa on pieni klippi siitä, kun mä kävin suunnistamassa ja ottamassa haltuun ton maastotyypin. Aika hyvin tuli. Tosiaan niin kuin sanoin, että kevätkausi päätökseen, mikä tarkoittaa sitä, että nyt aloitetaan sitten ahkerasti reenaamaan kohti syksyä. Ja SM Keskarilta matka jatkuu heti leirille. Meillä oli Team Kisakallion ja ton FSOn yhteisleiri. Ja aika lailla tällä hetkellä puolessa välissä ollaan tehty hyviä reenejä. Yksi kova reenikin tehty. Se oli viestireeni. Vedettiin aika hienossa maastossa. Hienossa maastossa viestireeniä. Tossa on. Mä ylisin vasta tossa editointivaiheessa sen, että mä en viittikään näyttää sitä mun juoksuklippiä siitä viestireenistä, koska siinä maastossa järjestetään noi Koillismaan rastipäivät ja me oltiin siellä jonkunlaisella erikoisluvalla reenaamassa, että eli en viitti sen takia näyttää tota mun jepsiviivaa ja juoksukuvaa sieltä. Mutta tän treenin jepsin mä voin näyttää, että oli tämmönen
treeni, mikä me tehtiin aika kylmässä päivässä. Sato aika kovaa ja oli 8 astetta lämmintä, niin oli tosi kylmä päivä, että piti juosta vähän kovempaa omaan PK-vauhtiin nähden, että pysy lämpimänä ja ei vilustu. Mutta mä tykkäsin tästä maastosta tosi paljon, että se oli tosi hieno semmonen lappalainen maasto ja ehkä ollut ihan noin paljon kiviä tuossa 5-6 välillä, mitä näkyy, että se näytti vaan kartat pahemmalta, mutta se oli sitten vähän helpompi siellä maastossa. Ja muutenkin huomasin, että jostain syystä mun GoProssa toi ääni pätki tuossa yhdessä klipissä aika pahasti äsken, että sanomani piti siinä, että mun SM-keskimatkan finaalisuoritus meni mielestäni ihan hyvin, että yksi virhe mulla tuli siellä just tuossa kutosrastilla. Rupesin lukea ehkä vähän liian innokkaasti etukäteen niitä välejä ja sitten unohdin siinä hetkessä sen suunnistamisen ja tuli tommonen ihan tyhmä tommonen about minuutin koukku. Mutta joo, tää nyt oli ehkä vähän tämmönen nopeahko tilannekatsaus, että kevätkisakausi on nyt paketissa ja nyt aletaan reenaamaan kohti syksyä. Et seuraavat isot kisat mulla on sitten toi Ruotsin rastiviikko Uuringen heinäkuun lopussa. Siellä kisataan sitten tosissaan seuraavan kerran, että siihen asti reeniä ja sen jälkeen reeniä kohti syksyn tärkeitä kisoja. Mutta toivottavasti ainakin nautitte noista meidän pitkällenkin maisemista. Meillä oli tosi hyvä lenkki ja oli hienoa päästä juoksemaan tuolla noilla hienoilla poluilla. Eli kiitos kun katsoit ja morjens!